toivon tässä on Natte. Me kuvataan videota. Niin. Semmoista videota, joka on aikakin outo. Mutta kato kenen kanssa mä oon seurassa. Tässä on Hugeli Bugeli Box! Eikö se olekin hyvä kaveri? Mä tiedän. Sen videot on oikeasti hyviä. Mutta tässä on pikku probleema. Jos sä käyt tilaamaan YouTube-kanavan Hugeli Bugeli Boxin, niin sinä saat minulta yhden jutun. Niin, se on tikkari. Voi vitsi, kun tää tikkari on niin iso. Mutta me tehdään ehkä 2 päivää, ei vaan 3 päivää myöhemmin tehdään video. Ja se on ihan semmonen vaikka pelivideo, turpa kiinni. Niin sitten se on ihan pelivideo, se on kunnollinen. Se saattaa olla tämän Hugeli Bugeli Boxin kanssa, mutta en ole varma. Joten mä sanoin, että heippa!